Big boy. Siis se on aivan jäätävä kokonen. Se on hirvittävän iso. Ei maksa. Ilmeillä nostetaan, muistakaa. Joo, totta kai. Nyt on 2 pitkää viikkoa, ne on pitkiä viikkoja. Joo, varmasti. Tämmöstä täällä. Tämmöstä täällä. Koska te ihan selvästi rakastitte viime kerralla käytettyä AI-voiceoveria suorastaan avosylin, olemme Blacksmokella tehneet rohkean strategisen päätöksen. Tästä eteenpäin kaikki sisältömme tuotetaan 100% tekoälyn voimin. Ei ihmisiä, ei tunteita, ei virheitä. Pelkkää puhdasta, keinotekoista täydellisyyttä. Eli istukaa alas, rentoutukaa, ottakaa vitamiininne ja pitäkää kiinni. Kiitos tästä. Se ei ihan jaksa. Ei. Se ei ole kovin vahva kone. Se on hyvä tommoseen pieneen näpertelyyn. Kynsikone. Joo. Kynsiviila. Mitä sä teet? Tänne tulee tämmöset 3D-tulostetut palikat tukemaan tää helmaa, kun siinä on sauma. Pitää koittaa sovittaa, että ne niinku passaisi jollakin tavalla yhteen. Teippi sitten peittää lopun. Kyllä. Mä yritän. Yritä. Mä yritän. Hyvä. Mitäs Lasse tänne? Pähkäilin, että miten mä teen tämän moottorikannatuksen tälle puolelle. Samalla murehin meidän aikataulu. Stressaavaa aikaa. Joo. Meillä on epäonnistunut suunnittelu, meillä on epäonnistunut hankintaosasto ja meillä on epäonnistunut toteutus. Meillä on kaikilta osin ainakin 2 viikkoa myös. Mut eikö tie on nyt sitten vaan niinku shup, ylös? Mutta mä voin sanoa, että se tie joskus kiivetä ylös, niin se on aika raskas. Mutta kyllä me taas kerran tehdään parhaamme. Joo. On pikkusen liian lyhyt tämä mun kalikka. Jaha. Kalinka. Mä voisin, että se jatkuisi tuonne yli tuon pultin. Mutta me ollaan siinä viikossa, että meillä pitäisi olla pakosarja paikalla ja meidän pitäisi mallita turpoa. Pakosarja ei ole vielä olemassa, no on se tulostettu, mutta lämpökäsittelyt on vielä kesken. Se tulee sieltä, toimitetaan, sovitetaan, hitsataan, me saadaan se vasta viikon päästä. Ahtimet ei ole vielä tulossakaan meille. Kuulerinkennoja pitäisi olla hitsaamassa, niitä ei vielä ole olemassa. Se on aika monta juttua. Nyt ei... Sarjaan pitäisi olla kaikki osat. No, Kenaaksi on saanut meille tehtyä nyt pillettilaipan, mutta mitään muuta meillä ei ole. No, on meillä jotain leikkeitä, mutta ne on särmäämättä, putkiosat puuttuu. Tässä on brittimatsi. Siis kuulostaa tosi pahalta nyt, kun se selitti se näin. No, ja se on vaan pieni osa. Se pitäisi olla tällä viikolla pyörillään. Meillä ei ole takavarsia. Takakelkka on tämmöisenä palasina lattialla. Etupäähän on varret, siellä on vielä vähän fibaa, pitää korjata suunnittelun virheitä, mitä on itse tehnyt. Ja ne on kuitenkin vasta versio 2 ja mä luulen, että me pitää saada ainakin versio 4 ennen kuin ajetaan kilippaa niistä. Oo. On tässä. Onhan tässä aikaa. Sitten joo, takaa tukivarsiosien leikkeitäkin on vielä piirtämättä, mitkä pitää vielä piirtää ja leikkauttaa ja tehdä. Ja sitten laturin kiinnikkeeseen lisää ohjaajan mulla pitäisi kerätä tekemään. Meillä on nyt 2 viikkoa aikaa. Auto pitää olla kasassa, kaikki valmiina maalauksen. Siis. Niin. Puolen tosista ei oo vielä täällä. Mutta se ei oo pelkästään hankintaosasto, joka epäonnistuu. Se on myös suunnittelu ja myös toteutus. Peltityöt meillä on liian paljon kesken vielä. Tälle viikolle pitäisi ruveta tekemään, tää pitäisi olla peltityöltä valmis.
Joo. Siis... Vetää hiljaiseksi. No, kyllä me Amerikan karsouhun keretään, en mä sitä niin edes epäile, mutta tässä tapahtuu aika paljon myös ennen sitä. Voi olla, että Kapelskären ei ehti. Sulla tikittää jo kellon se Elvian laivaa. Kuuliks sä, Patrik? Ei se kuulu. Kyllä ajatte testit ja testiäkin keretään ajaa ihan hyvin ennen sitä. Niin mä kyllä nyt manaan, että tulee jäämään vajaaksi. Joo. Mutta ei siinä minkään. Kyllä me tästä noustaan. Nyt on 2 pitkää viikkoa. Ne on Joo. pitkiä viikkoja. Joo, varmasti. Joo. Tämmöstä täällä. Tämmöstä täällä. Tää on tämmöstä. Asiakkaat painaa päälle yhtä aikaa. Saako tänään? Saako tänään? Et saa! Nyt pitää luvattu ja roikotettu, niin ne pitää silti hoitaa ne asiakashommat tässä sivussa. Joo. Se vaatii veronsa. Joo. Niin on. Ei siinä minkään eikä mitään. Joo. Joo, semmoista. Kyllä. Kyllä. Mitäs peltiosastolla? Mä katson vaan mikä on mahdollista tällaisikin koneella, mutta mä uskon, että mulla pitää ottaa fotoissa vähän, missä on syvempää leukaa, koska mä haluan tehdä tommoset kolmiot, mikä on toisinpäin. Joo. Mutta se ei onnistu tällä koneella. Sulla on liian pieni kone. Ja meillä oli itse asiassa tulossa aikaa makeat jutut, ja sitä on vielä mahdollista, mutta se vaatii vähän Joo. työkalun valmistelua, kun tehdään tommosen niin kuin se ilmavasaralla hakkaa niitä juttuja. Joo. Totta kai. Mutta me tehdään se varmaan, että se pystyy pulttaa siihen kiinni, että voi myöhemmin tehdä uusi silloin, kun on vähän parempi aika. Joo. Niin, tehdään nyt joku freestyle-homma. Joo. Kyllä sekin hyvä tulee, ei se siitä. Tulevaisuudessa. Tulevaisuudessa. Mitäs täällä? Mä teen ehkä tyhjää. Jos sä hitsaa, niin sä teet väärin. Niinkö? Eikö pitää se... Perustuu kauhean kuumuuteen ja oikosulkuun se hitsaaminen. Niin mä annan ensin sen kuuman ja sitten mä annan oikosulkuun. Meidän Mikatronikissa ei riitä pänninkin. Jaha. Lasse hitsaa tämän kiinni tuolta noin niin. Tää on niin paksu tää lätkämisä tuo Wintersi kiinni, että ei riitä lämpö, niin se sanoo, että esilämmitämistä. Ja nyt tällä tupakin sytyttäjällä lämmitämistä. Oh, joo. En mä tiedä, jos kuuluu mitään nyt. Häh? En mä tiedä, jos kuuluu mitään nyt videolla. Niin joo, kun vähän on joo meteliä. Täällä on meteliä päällä. Hei. Hei hei. Lasse hiipuu liekki. Elämän liekki hiipuu. Ja ilo. No kun mä Ilo mun koltista loppuu kaasu justiin. Ja yhteisöjen pakoputki. Tärkeitä hommia. Joo. Tää on ihan 2-1. No niin, pahkalapokarupia vetää jarrulinja. Mä en tiedä luottaisinko mä mulle noin tuommoista tehtävää. Jos sä sulla sitä luota, niin mitä sitä luottaa? No en mä luottais mitään. Tupakan poltto. Ja katutappelut. Katotappelu ja tupakan poltto. Joo. Mutta se jää siihen. Siihen se jää.
Mitä? Ai saakeli, se on hyvä. Se on hyvä. Se on nussuteltu. Nussuteltu. Tämä projekti on nostiteltu aika paljon. Muuten. Onko tyytyväinen? Aivan ok. Toivottavasti tuokin on riittävän hyvä. No varmasti on. Se on vähän hassun näköinen, näinkö ei oo tuota puskuria paikallaan. Eniten siitä syystä, että tietysti koko auton keula puuttuu, kun ei oo puskuria. Joo. Nyt se on vähän hassun näköinen, mutta ehkä pääasiallisesti tarkoitus kuitenkin on, että puskuri on autossa paikallaan. No joo. Ei tarvitse katsella. Joo. Hyvä se on. On hyvä. Coolerista tulee valtavan kokoinen. Hyvin pitkälti tämä koko tila, mitä tässä keulassa on käytettävissä, niin se myös tulee käyttöön. Teekö sä kinnikkeet tähän myös? Tai... Luultavasti coolerille tulee tänne jonkunlaiset kiinnikkeet, mihin se vain lasketaan päälle. Ja Joo. ehkä sitten jonkunlaiset kevyet kiinnitykset tuohon törmäysrautoihin. Joo. Mutta ei liian lujasti kiinni, koska jos tämä etukehikko ajetaan pois ristimitasta, niin sitten se repii coolerinkin kappaleiksi. Niin se on parempi, että ne on vähän kevyet ne kiinnitykset. Sen verran, että se riittää ja pysyy paikoillaan. Joo. Se on tärkeää. Sanoitko sä, että jos vai kun? Ai mitä? Sanoitko sä jos vai kun? Jos vai kun? Jos. Joo. Kun Kaakelberg ajaa. Kun Kaakelberg ajaa seinään. Tässä on tämmönen... About noin. Joo, tässä on tämmönen kennoja ja välijäähyttimen levyosia meillä ei vielä oo. Mä en oo päässyt niitä hitsaa läjään, niin täytyy tehdä tämmöseen pahavin malliin. Mutta pääsee suurin piirtein käsitykseen siitä, että suurin piirtein tämän kokoinen möykky tulee olemaan. Joo. Siihen tulee 3 kappaletta karretin ilma kennoja rinnakkain ja ilman kulkusuunta tulee olemaan pystössä. Ja se miksi täällä on kennojen takana tämmönen aivan ihmeellisen näköinen kötystys, niin tänne tulee sitten vesi-ilmakenno takapuolelle. Eli ahtoputki tulee ahtimilta täältä keskelle tähän ja ilma menee ensin vesi-ilmakennon läpi ja sen jälkeen se kiertää tuonne alas ja tulee ylöspäin ja pääjöstä imusarjaan. Kiertä jonkun verran ja sitten. Joo, kyllä. Mutta tosiaan Kotala Antti on sitä laskeskellut, että tällä välijäähdinratkaisulla pitäisi päästä parempiin matalempiin imulämpötiloihin. Se on tietysti aina hyvä asia. Ei se ole vaan niin kutuudella varmasti. Ai mikään. Niin Antti. Tää koko setuppi. Niin joo, Kotala Anttille kaikki kunnia tuosta. Mä oon tullut vain hitsariksi. Just niin. Se on hitsari himanga. Joo, hitsari himanga. Maito hitsari himanga. Mutta tosiaan niin aikaisemminhan näissä kilpureissa on ollut ihan vain isot ilmakennot ja on nekin nyt kohtuullisesti riittänyt, mutta tietysti kehitys kehittyy, niin totta kai. Yritetään aina, tai he yrittää, minä olen vain hitsarina, mutta, tavoitteena on tietysti tehdä asioita paremmin mitä aikaisemmin. Niin totta kai, se on hyvä. Yritetään. Onkohan meillä akku siellä? Se on painava akku. Tähän voi istua tuolla. Tuo halpa Motonetin akku. Joo, se on se. Tai onko? Ei ihan. Se on aika uskomaton. Mä en ois uskonut, että se toimii, mutta se toimii ainakin Teemulla. Se on 2 kautta jo. Aivan, kato. Se näyttää niinku semmoiselta, se on niinku mallikappale, mikä ei oo mitään sisään. On hirvittävästi. Tääkin on hauska, kun yhdistää johonkin Bluetooth-laitteeseen. Vai akkuun? Niin ne akut tulee tänne, kun se etsii nuo käytettävissä olevat laitteet. Saako niihin yhteyttä nyt, kun niistä on päävirta pois? Saahan, niin joo. Tuleeko meille liittebloksi? Tulee. Yes. Taas saa. Nyt.
0985, 0986, mutta salasana ei passaa kertoa, kun muuten katsomusta joku voisi yhdistää ja shutdown. mutta muista, että se voi olla myös tiimin sisällä. Joni! Se oli ainut, joka tiesi. Tai ainut, joka kykenee siihen, että ole niin kyrpä. Joo, siinä on se tuo etäohjaus, sillä saa se, jos syvä purkautuu akku, niin sillä on suojaus. Ja sitten sen pystyy laittamaan laturiin ja puhelimella avata sen lukon. Joo. Se alkaa lataamaan. Meillä on ollut tuo sama Litebloksi. Se on ollut joo, YK3 Sound ja Teemu-autossa. Erittäin hyvä akku. Se on tosi hyvä se vaikka akun varauskin on aika pienellä, niin se akkujännite on aika korvaa ja se antaa hyvin ulos virtaa. Ja se tarttauttaa tosi hyvin moottoria. Sitten sieltä saa ajaa helposti niin, että meillä on akun taso EQ-masterin näytöllä. Ja se antaa purkuvirtaa tommoseksi kennoakuksi tosi hyvin. On hyvä laite. On viimeisen päälle. On. Ja 2,8 kiloa, niin sit se pitää päävirtakytkimeen sisällä. Siinä on tuolla alla on nappi. Joo. Tai siis tuo liitin. Se on känväylässä. Ja Se on päävirtakytki itsessään. Se on hyvä. Onko se käynyt Ruotsiin? Tuo on hyvä systeemi. Erittäin innossaan, että Liteblox on taas näissä high-techia. Kuin painava, kun verrataan normiakuista? Onko siinä eroa? En lyijyakku, on se yli 10 kiloa. Tuo painaa 2,8, että mitä sitten kelläkin lyijyakku painaa. Joo. Vähän säästää painoa. Sitten Kenaksi. Kennetti, jos tarvii jotakin tämmöstä pillettikikkaria, niin Kenaksi on hyvä tekijä ja joustaa näissä. Suunnitteluhommat onnistuu kans. Niin Siis tuo ei oo ihan ruman näköinen laite. Tai palikka. on aika fiin. Mykket fin. Joo, jättefin. Joo, tähän tehdään nyt sitten hitsaamalla painekotona. Joo. Sitten damperit tuli myös, se on vielä paketissa, mä voisin katsoa. Joo. Arvoin näin käy. Mä haaveilen, että me saatais nämä meidän verkkokauppaan nämä Mersu-versiot. On asianmukaisesti. Tuo on paketoitunut niin paljon, että tuo ei saa auki enää. Niin, sä voit käyttää videolla, kelata ohi tästä. On jonkun verran asiallinen. Tuo on nätti. Kennetti on lisännyt valikoimaa, se tekee enemmänkin dampereita. Jos tarvit Mersu M104, M111, varmasti myöskin J100, perinteiset bensamoottorit M5-systeemit onnistuu. Joo. Tämä malli kehitettiin yhdessä Kennetin kanssa meidän tarpeisiin ja Kennetti on soveltanut sitä, jatkanut kehitystä eteenpäin. Nyt on anodisoitu. Onko tälle jotain päivityksiä, mikä on ollut ennen? Sisuskaluista on täysin sama, mitä se aikaisempi. Mutta nyt se on valmiiksi kiilauraa. Ja nyt meillä ei ole tää krymppi niin kovaa enää kuin meillä on ollut, koska me on kämmätty se, että me ei ole asianmukaisesti kiristetty sitä. Se on se kuningaspultti, pitää vetää 320 newtonia ja 90 astetta. Joo. Ja kyllä se pysyy sitten, mutta meillä on ollut vajaa se momentti. Mutta tosiaan tää on nyt tämä sähkösinkki, mikä onkaan tämä sininen sinkki. Se ei ruostu tämä keskiosa. Sitä kotelo on anodisoitu. Ja se sisäosat on kans käsitelty. Se ei ruostu ja on äärimmäisen esteettisesti kaunis. Kenax. Joo. Kenax, tekee. Sieltä jos tarvit jotain, niin on erinomainen työskentelijä. Onko mitään erikoisspeksiä tuohon laippaan vielä? Meillä oli vähän suunnitteilla, että vesisuuttimet laitettaisiin. Käytettäisiin bensakiskoa, eli ihan niin kuin bensasuutinta. Nyt kun meillä on nuo EQ-masterin vermeet, meillä olisi siellä valmiina ohjaukset. Voitaisiin laittaa vettä, mahdollisesti etanolia, mahdollisesti metanolia, mutta ei laiteta vielä. Tehdään sitten seuraava versio jossain kohtaa. Joo. Se voi olla kaiken kannalta hyvä, koska nyt tulee niin paljon uudet autot. Joo. Että saadaan kaikki toimii nyt ilman vesisysteemeitä. Ei tule niin lisää muuttujia, kun näitä muuttujia on aika paljon. Uudet tahtimet tulee, uudenlaiset ohjaukset. Kuulerihomma kehittyy tosi paljon. Kotala Antti on tehnyt kehitystyötä. Kukkaportit tulee, turbosportit, straight gatet. Tällä kertaa Black Smoke omat sisäosat. Kaikki siuskelut porttiin tulee uudet. Inconelista 3D tulostettu Amexi on tulostanut meille. Sieltä, jos joku tarvii Inconelli pakosarjaa jotain osia, niin käyttäkää. Se on saatavilla jopa
No en tiedä onko yksityiselle, mutta varmasti löytyy joku yritys, mikä kautta onnistuu. Varmasti. Niin, erittäin toimivia systeemeitä. Nyt on aikalainen käärmeenpesä tää uusi pakosarja, mikä tehtiin. Niin mä näin jotain pientä siitä, tai kuvia siitä. Joo, siitä varmaan pystyt tähänkin lisätä. Toki me saa ajaa nyt loppuviikosta ne osat tänne. Tai sitten me laitetaan mukaan. Niin, totta. Tän kerkee vielä. Lassi, tarviiko jotain muuta puilosta? Patrik on menossa. Joo. Vähän kenaksia ja ameksia ja nyt hitsataan ja kerättiin vielä askia, että on meillä hommat hyvällä mallilla. NP-partsia unohtamatta. Mä laitoin mun jäärätä-autoon nyt kanssa NP-partsin pedalboxit, käsijarrut ja se shifteri. Toimii muuten Bemarin V2. Ne toimii myös Mersun vaihdelaatikkojen kanssa. 6-vaihteiset. Aivan äärimmäisen hyvä keppituntuma. Mä inhoon niitä, niin kattokaa kaikki nämä videot, niin semmonen perus läpiventilaakeri. Joo. Se on se shifteri. Joo. Aivan soppakauppa. Ei pian minä. NP-partsi V2, se shifteri on hyvä. On kyllä mukava, kun vehkeet viimeisen päälle. On. Sä sait muuten nuo moottorikinniket hitsattu. Joo, ne on tommoset versio 1. Tänne tulee tosiaan se pikkuturbo tulee tähän tosi alas ja sen pakolähtö tulee. Mä tiedän, että se tulee olemaan ahas. Sen takia tuo tyyny on siirretty tuonnemmaksi, että se tulisi tavallaan, jos se tyyny olisi tässä vakiopaikalla, niin se tulisi sen läpi. Joo. Se on pitänyt siirtää. Nämä tehdään versio 2. Se nyt on, että ne on kiinni. Joo. Kiinni moottoria pysyy paikallaan. Tuleeko kuin tiukka tila tänne, kun turbot on paikallaan? Turbo on niin iso, että se meillä mahuu tähän väliin. Se pitää sovittaa, että se painekotelo tulee tänne tornin taakse. Jännä nähdä. Tosi jännä. Tulee varmasti tapahtumaan aika paljon nämä seuraavat 2 viikkoa. Nyt on tosi on 2 viikkoa ja kaikki pitäisi mennä maalauksiin. Sitten viikko, niin pitää mennä toinen auto perässä. No. Nyt pitää laittaa ukot töihin. Ei lopu. Sä oot päässyt nyt välpäkki Red Bullia kohta. Oh. Ei oo maksettu mainos. Kahvia ensin. Mutta yhteistyökumppanit on valtavan isossa roolissa, että ylipäänsä taas on mahdollista. Joo. Toki sitten muutama hullu suomalainen, joka sitä rakentaa, mutta Black Smoke-yhtiönä, joka tietenkin mahdollistaa. Nyt laitetaan kaasupohjaa ja lintumies töihin. Joo. Vogelgraf. Vogel. Morjens. Morjesta. Tälle vuotta uutta ahinta. Garretti. Kyllä. Ei välttämättä tän kokoinen, vaikka meiltä saa tämmöstäkin, mutta big boy. Siis se on aivan jäätävä kokoinen. Se on hirvittävän iso. Se tulee valtaamaan tuon konehuoneen. Garrettin kanssa kaupallisessa yhteistyössä. Kyllä. On erittäin hienoa. Saatiin päästiin niin oikein niin valihtamaan, että minkälaiset ahtimet me laitetaan, jos me niin saadaan päättää. Ja siinä jos te ollaan oikein syvällisesti tekniikasta kiinnostuneita, niin tulee opinnäytetyö. Ranimon Jani tekee ammattikorkea opinnäytetyötä. Tähän ahtimen laskentaa, valintaa, hukkaporttiohjaukseen liittyvän. Sehän tulee sitten julkiseksi aikana ensi kesää ennen. Niin siltä pääsee sitten näkemään dataa. Mutta sitten taustalla myöskin Kotala Antti on tehnyt, se on mallintanut pakosarjan mun kanssa yhteistyössä. Se on tehnyt varsinaisen mallinnustyön. Niin Antti innostui sitä tekemään myöskin laskentaa näihin ahtimeen liittyviin. Niin sitten se on tehnyt vähän semmoista, ne on vertailu Antti ja Jani toisten laskelmia. Ja sitten mä oon ollut backcheckinä tekemässä semmoista käytännön vertailua siihen, mitä me ollaan oltu, minkälaiset tilat, minkälaisia paineita, lämpötiloja ja antanut dataa siihen. Meillä on nyt aika hyvin on Ecumasteri tallennettua dataa jo aikaisemmin. Mutta nyt valikoitu. Meillä on G47 Big Boy. Joo, se on Big Boy oikeesti. Tiukka tämä. 6 tuumaa tämä ilmaotto, että nyt puhutaan niinkö
isosta pojasta. Siis tohon mahtuisi pienikokoinen perhe melkein. Joo. Se on kyllä, mihin sitä ikinä vertaakaan, mutta se menee nyrkkeitä. Nyrkki kokoinen. Se menee ihan helposti läpi. Mutta siihen on tehty paljon laskentaa. Se mikä on pointti, pienemmän koko pysyy aika lähelle samana, jolloin se ala-alue ei tule muuttumaan. Meillä tulee olla edelleen 3 tonnista vääntö ylhäällä. Mutta sitten tämän avulla me saadaan sinne yläpäähän lisää ja sitä lämpökuormaa sieltä huomattavan paljon pois. Potentiaalia tulee lisää. Sitten Inconelli-osia on tehty tosiaan hukkaporttiin. Mä en tiedä, onko mä sitä puhunut jo. No, tulee Amexilta osat. Amexi on tehnyt pakosarjan tulosteet kaikki viimeisen päälle ja nyt myös hukkaporttiin. Eli Turbosmartin Strikegateista puretaan sisuskalut ja vaihdetaan sinne Inconelli. Ja Kotala Antti on täysin tehnyt mallinnustyö siihen, että se on niinkö nyt siellä, jos niinku voitte hattua nostaa tai jollain lailla osoittaa kiitosta, niin se on, ei me osata kiittää tarpeeksi. Me on kommunikoitu Antin kanssa aamut ja päivät ja illat ja työpäivän aikaa aina vähän taukoa ja sitten ilta ja yö jatkettu, palaveerattu ja yhdessä katsottu niitä. Mikä on nyt isoin ero, kun verrataan näitä, mikä oli siinä viime kausi? Holsettia ja viime kaudella Turbosmartin teki, hän toimi hyvin, mutta nyt sitten... Onko niinku koko ero? Tää on hyvin samanlainen. Pakosiipi on vähän isompi, pakopesä on vähän pienempi. Että se on niinkö hyvin samankaltainen. Kompressorikoko ei muutu, 2 milliä pienenee. Taas Holsettiin verrattuna 2 milliä kasvaa. Et se on niinkö tavallaan se, mikä meillä on ollut Holsetti tai Turbosmartin, se on sitä välistä. Hyvinkin vastaava. Turbiinipuolta vähän optimoidaan siinä. Joo. Ja sitten tää iso poika kasvaa. Meillä on ollut 80 kompurautto. Täällä on 88. Ja on kyllä Suomessa osaamista ja maailmalta löytyy laskukaavoja ja kaikkia noihin painesuhteihin, lämpö, minkälaiset tehot. Se on aika mielenkiintoinen, että varmasti. Miten niitä lasketaan. Se muuttuu se. Todennäköisesti tulee ajaa ahtimia niin, että meillä on painesuhe tämän pienen ahtimen yli. Ja me sitä muutetaan kartalla haluttua painesuhetta. Se tekee alapäässä vähän enemmän töitä ja yläkohti se vähän pienenee, mutta ei se jää tekemään rajoittimelle asti ja pidetään se pyörimässä. Ja sitten LP:tä tätä isoturboa ajetaan kokonaisahtopainella. Siitä on tehty mallinnusta kanssa aika paljon. Joo. Dynossa sitten testataan lisää. Tästä tulee jännä. Tästä tulee jännä. Kyllä karretin pojille iso Ei voi muuta sanoa. Nyt Mirolla on pikku arpeeti saa enää mahtumaan tuonne. On helpompi verrattuna niihin aikaisempiin, kun meillä on tosiaan pakosarja on mallinnettu hukkaportin paikka. Ne tulee sinne, kun saa ajaa vaan Amexilta osat. Niin isolle pojallekin on paikka määritetty, että tulee niin, että se imuotto tulee ihan tämän nurkan kanssa tähän. Just niin, joo. Mutta silti siinä on oma asetteleminen ja tehdään ne telineet ja putket järkevästi. Joo. Mä uskon, että Miro Botnia Product on siihen. Se saa hoitaa tuo. Joo, ja se tietää, että se hoituu. Joo, se hoituu. Semmosta. Kai se tästä. Jos tarvit pikkukarrettia, niin meiltä saa hybriditurboja. Siis se on aivan naurettava ero. Pojilla, mutta on tietenkin vähän eri. Tää on 400 CDI turbo. Näitä on 2 siellä mutta... Laita se tähän eessä. Siis on... on pikkusen ero. Katsotaan. Kyllä SS-dieselin kanssa ruokitaan nämä ahtimet. Joo. Tässä on kyllä nyt hyviä yhteistöitä. On. Carret, Amexi, SS. Oma osaaminen ja sitten näitä talkoilla tekeviä. Ranimo tekee tietenkin koulutyötä, mutta silti hyvää hyvyyttä auttaa meitä samalla ja paljon. Joo. Ja Kotala Antin työ, niin aivan niin kuin hattu päästä. Sitten tulee brittimatsia näin. Ei hyvä näin. En mä... Et sä saanut sitä videolla. Totta kai. Hei. Sitten ilmeellä nostetaan, muistakaa. Joo, totta kai. Hei, mitkä holsetit nuo? Oi. Jännittävää. On hassun näköiset holsetit. Tää on hämmentyvää. Tää on niinku häkellyttävä. Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Tilaa kanava ennen... Teemu Black Smoke Racingiltä terve.
Ennen kuin jatketaan, muista tilata kanava, jätä kommenttia, peukkua ylös. Äläkä unohda meidän verkkokauppaa, siellä on paljon Mersun viritysosaa, kaiken näköistä. Siellä on fanitavaraa, lippistä, hupparia, jne. Nähdään seuraavassa jaksossa.